Kekkoselle. Hirvonen, ja nyt olisi paikka Teisalalla. Vähän on kevyt laukaus, ja Langhammer ottaa kopit, ja sen jälkeen on tunnetta pelissä IFK maalin edustalla. Kyllä tota nyt. Joo, sinne menee Melartikin. Ja siellä on enemmänkin nyt sitten kavereita, joilla on pikku palaveri kesken. No, siellä joo, siellä oikein. Ja nyt tulee nyt sitten Jokipakka näköjään, käy siellä tässä riittää, easy now, easy now. Standing here by the goalie. Yep, let's go. Katsotaan, mitä Jokipakalle muuten käy tilanteessa. Hän tulee sieltä aika nopeasti pois. Ai, meni kolka. Ei, pää aukesi. Oli otsa, joo, joka otsa, menee otsa taas saavutana. Varmaan saadaan siimintä raporttia kohta, mutta pää näyttää olevan auki. Joten sattuu ja tapahtuu osa 2. 14.37 toista erää jäljellä, ja tämä tilanne lähtee tästä Teisalan laukauksen jälkeen. Langhammerin tuojuksesta irtokiekko tippuu siihen, ja sen jälkeen Langhammer toki kiekon ottaa, mutta Mellakka alkaa sen jälkeen. Joo, sen jälkeen alkaa. Tapanin päivänä mä ymmärtäisin tämän Tapsataan sit, mutta nyt kumminkin mennään pitkälle tammikuuta. Mutta kyllä nyt tuli tunne, että olipa pahan näköinen, olipa paha. Se on luojan lykky, että hänellä on onneksi, oliko visiiri, joka pelasti tuon? Oli, mutta se onneksi meni, kato, nyt tuli syvä haava kyllä tohon, että meneekö kypärä enää päähän, että nähdäänkö enää Jokipakkaa tässä sitten loppupelissä, mutta että onneksi ei osunut hei silmään. Joo, ja nyt tässä näkyy tuo tilanne paremmin. Olin tuossa erheellisesti jo sanomassa, että se ei vaikuttanut niin pahalta, mutta korjaa tilanteen ehdottomasti. Ja nämä on juuri näitä vaarallisia paikkoja, joissa luistin nousee päähän. Puhumattakaan, no tässä ei onneksi ranteista puhuta nyt mitään näistä ranteen viiltosuista. Joo, nyt on Raimo kuumana. Nyt on Raipe kuumana, ja tämä tietää sitä, että Raipe lähtee Ilves vaihtoaitiosta pihalle. Joo. Ja se oli Raipen peli siinä. Annetaan Siimille. Siimi, ole hyvä. No niin, tässä näkyy tuolla. Raipe käy pikkasen kuumana. Ei ota. Tässä ollaan, ei ole pelaajat pelkästään noin kuumana, mutta Raipe lähti ulos niin kuin näkyy, ja näin ne tunteet vie. Ja todella Jokipakka lähti myös tuonne puukopin puolelle. Todella pahan näköinen haava, niin kuin nähtiin myös hidastuksista. Toivottavasti kaikki on hyvin. Petri Helenius, IFK-lääkäri, lähti sinne ja varmasti hoitaa kyllä tikkaukset hienoa kuntoa, ja tulee pretty face. Mutta pelissä on tunnetta, ja huhhuh, tähän alkaa syttyä meininkeihin. Ei muuta kuin hei, ottakaa ylhäältä haltuun taas. Täältä jatketaan ja selvitellään, että mitä sieltä tulee. Nyt alkaa olla ruuhkaa Ilveksen vaihtoaitiossa. Pääasia on se, että Jokipakka olisi toivottavasti kunnossa, mutta nyt musta selvitään kyllä. Ja Ilveksen vaihtoaitiossa tosiaan ne on ruuhkaa kuin KV-maalilla nyt. Kyllä siellä. Eli saat sitä IFK-pelaajia. Mä niin kesken tuohon Raipe-hommaan, niin mä mölettän kuullut tonne luurien läpi tuolta, mitä jäähyä siellä jaettiin nyt, mutta ei siellä mahdu Ilveksen pelaat istuu nyt tuo jäähyboksissa. Katsotaanpa, mitä sieltä nyt loppujen lopuksi sitten tulee tosiaan. Elikkä siellä on nyt Ilveksen pelaajia. Siellä on Tikka, siellä on myöskin Miro Ruokonen, ja joka tapauksessa